BSOP Europein 4. päivä on sellaisessa vaiheessa, että jäljellä on vielä 18 pelaajaa ja heidän joukossaan ainoana suomalaisena ja siis turnauksen parhaana suomalaisena Toni Hiltunen. Hienoa Toni ja mukava nähdä sua täällä. Kiitos, kiitos ja toivotaan, että tahti vähän kiihtyy tästä omalla kohdalla. Nyt on pian taantumaa ollut, mutta toivotaan. Joo, paljon sulla on merkkejä nyt. Tällä hetkellä on varmaan joku 280 suunnilleen. Että vähän on tippunut tuosta alusta, mutta katsotaan nyt miten käy. Joo. Mites sä tulit lähteneeksi tänne Lontoosta? No karsintojen kautta, et eihän tällähän tavallisia pulliaisella varaa näin isoihin pahinneihin. Niin karsintojen kautta sain lipun ja sitä kautta sitten. Ja luotto on ollut koko ajan niin kova, että finaalipöytä olisi tarkoitus päästä. Hyvä juttu. Mites lähti turnaus sulta käyntiin silloin viikonloppuna? Ensimmäisen, kun se oli jaettu kahteen alkupäivään, joo, niin se ensimmäinen päivä alku meni hyvin. Viimeiset 2 tuntia, niin mä en tiedä tyhmäilinkö itse, mutta mä kippailin tunnin, ei tullut mitään. Joo. Ja sitten kun tuli jotain, niin se tuntui niin pirun hyvältä. Ja mä hävisin, joo, että mä tipuin tavallaan siihen alkustäkkiin, että mulla oli joku 23 000 ensimmäisen päivän jälkeen. Ja siitä sitten toiseen päivään. Porukka oli kuitenkin aika paljon harventunut. Se oli jo tippunut aika paljon ja sitten meille tuli kova pöytä. Mutta sitten mulla jossain vaiheessa rupesi korttikin vähän suosia. Mä nousin 80 kiloa suurin piirtein. Ja taas kävi sitten, en tiedä väsymys vai mikä, mutta viimeinen tunti. Mä tipun sieltä taas 40-50 kiloa suurin piirtein. Joo. Sitten kun eiliseen lähdettiin, niin oli 5 suomalaista enää mukana. Joo, no tauolla käytiin puhumassakin tuossa ja mulla itsellä alkoi tulee siinä vaiheessa pientä flunssan poikasta. Mä ajattelin, että nyt ei hyvä heilu, mutta sitten se eilinen päivä meni tosi hyvin. Et mä nousin, no lopussa mulla oli 320 kiloa suurin. Et kyllä se ihan hyvä, joo, päivä oli eilen. Ja tänään kun lähdettiin, niin 24 pelaajaa oli ja Perttu Bergius ikävä kyllä aika ilkeästi putosi. Mutta sä pidät nyt sitten Suomen lippuun korkealla. No toivotaan, että sen saa pidettyä korkealla. Kyllä se Perttu kävi huikkaamassa silloin, kun se tippui siitä. Mutta nyt niin itsellä tosiaan, mulla on varmaan 39 kuumetta ja illan lähti ääni kokonaan. Mä oon nyt kohta paketin vetänyt puranaa ja Findrexiniä juonut. Keskittyminen on vähän niin ja näin, mutta toivotaan nyt, että tästä. Joo, toivotaan, että tauti helpottaa ja kortti kulkee. Kyllä. Nyt kun mentiin kahteen pöytään, niin ehditkö jo katsoa, ketä muita siihen sun kanssa tuli siihen pöytään? No Juanda oli ainakin ja Danieli tuli siihen mun viereen, että se on paha. Niin, silläkin on aika pian stäkki, että se vissiin hävisi aika ison potin. Ison potin tossa, joo. Et se ei ole tavallaan enää niin paha, mutta se Juanda on silloin. Juanda muuten hävisi sen ihan viimeisen potin tossa, kun sä menit jo tupakalle, niin se oli kyllä kans iso potti. Ne meni sille Smithille ne Juandan merkit. No, että mutta se Smithkin on paha. Joo. Et nyt varsinkin, jos se sai ison, joo, stäkki, se sai niin, kyllä nyt niin paljon merkkejä. Et siinä mielessä mulla on tavallaan pieni stäkki, että mä en enää hirveästi voi floppeja käydä katselemaan. Ja sitten tämä keskittyminen tässä flunssassa, niin tämä on tosi vaikeaa. Toivotaan, että pää pysyy kunnossa ja flunssa hellittää. Ja toivotaan lisäksi vielä, että tästä tulisi vähän lyhyempi päivä, että jäisi aikaa levätä. No toivotaan näin. Jos nyt vähän edes kortti suosisi, pääsisi sinne 500 kiloon, niin sitten taas on kaikki mahdollista. Onhan ne vieläkin, mutta ei muuta kuin tuuria matkaa. Kiitos. Kiitos tästä.